jossain huikeittelyssä, missä se ei vapaan kiinni. Pointti, missä se olisi hyvä olla se apukone, se apukäsi. Antapa sekin. Vedä siitä, käänne, tai pistä veto pois vaan vehkestä, veto pois vehkestä vähäksi aikaa. Jos se rupee potkiutumaan, niin sun sormet siellä kiinni. Kaksi koukkua. Se kolmas on yleensä hankali. Onko sitä vettäkin? Oi vittu, kun tää on tässä. Tää on näissä koukussa takana. Joo, nyt sä puhutit sen sinne takaisin, kiitos. Nyt se on sit siellä. Anna tänne.